Voi, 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 voi. Siinä on filmejä. Siinä on muutama laatikko. Ei ei, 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 ei. Ei, ei, Siinä on lisää laatikoita. Voi perkele, siellä on taas lisää laatikoita ja sitten vittu soikoon siinä on. Huh, huh, huh. Kyllä jumalauta nyt on filmilaatikoita. Eli ne, jotka ei edellistä videoa nähnyt, niin niille vaan kerrottako, että hain tuossa vähän, vähän, filmejä peräkärryllä. Ja tässähän niitä on. Mä itse lahjoitin jo pari. Muutama, muutaman laatiko, siinä on seuraavat lahjoitukset lähdössä jossain vaiheessa menee. Ja tuossa on semmosia kasetteja, mitä kans voisin antaa pois. Täällä on kaiken näköistä tämmöistä perus, perussettiä, mitä mulla ei oikeasti ole tilaa mutta tässä on se good stuff, minkä mä perkasin jo tossa, ja näistä tullaan näkeen sitten niin kuin unboxing-videoita niin kuin hamaa maailman loppuun asti. Joo, siinä on mitä 16 laatikkoa, jotain semmoista. Huff, huh. ei jumalauta, miten mä ikinä selviä. Miks, miksi pitää olla tämmöinen harrastus? No okei, okay. ei auta, näillä mennään. Ja hei, kato, joo, mulle tuli kato, postissakin tuli laatikkoja, joten ja mulla oli noin edellisekin vielä tässä perkaamatta tässä, tähän videolle, joten aloitetaan hommat sitten. No niin, mä en käy näitä kaikkia läpi, koska tää oli semmonen paketti, missä oli kaikkea tuommoista täytekamaa, joku poistoloota, mutta niin käydäänpäs nyt nämä oleelliset. Eli oi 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 oi. Vincent Pricein vanha kunnon kääkättäjä, kärpäinen hienona Suomi VHS-nä tämä ei ole kyllä kauheen niin kuin ihan usein tui vastaan. Eli varmaan on julkaistu samoihin aikoihin kuin Cronenbergin filmi, mistä mulla on tuossa tuo juliste ja mikä muuten löytyy noista hyvistä filmien laatikoista sitten, että Kärpänen löytyy nyt sitten hyllystä. Joo. Jos multa kysytään, niin Cronenbergin remake on kyllä ihan vitusti parempi kuin tuo. Mutta tämä ei ole elokuva-arvosteluvideo, vaan tämä on unboxer-video. Ja sitten, ai saatana, Speed Driver, vittu pääkallo lenkelit, saakeli, mä oon tätä ettin, maan tätä ettinyt niinku aikojen alusta, mulla oli joskus Penskana mulla oli juliste tästä, sama juliste, Speed Driver, pääkallo, enkelit, ja siinä luki hienosti, että ohjaus, massi, Ja mä mietin aina, että, että tota, vii, vitsi, tää on varmaan niin kova, niin koma leffa, kun vaan olla ja voi. Mutta tässä ei ole sitä hienoa slogania, mikä siinä julisteessa oli, mikä kuuluu silleen, että ei riitä, että ajaa kovaa ja on paras. Pitää säilyä hengissä. No, siitä viisi, koska niin kuin Nordic Video julkaisu, tää on kovaa valuuttaa kyllä. Ja tosi hieno kansi. Ja odotan, todellakin menee heti niin kuin katselulistan kärkeen. Ja se katselulista on aivan saatanan pitkä. Ja sitten on Argenton näitä bootleg-kasetteja, eli mikä tää julkaisija, nyt oli tämä Mondadori Video, mitä Suomessa julkaistiin niin ihan italian kielisellä kansilla. tässä on suomenkieliset tekstit, ne on leikkaamattomia. Ja mä muistan joskus Gorehoundissa, niitä myytiin niin kuin hulppeeseen 2,5 marka hintaa. Yhdellä kaverilla, yksi kaveri niitä pari tilas ja kyllähän siihen meni niin kuin usealta viikolta sitten. Mutta niin kun, joo, ei mitenkään älyttömän hyvälaatuisia kopioita, vaan kopioita, että tota noin, niin lähinnä kuriositeetti arvoon olla, taitaa nykypäivänä olla, onhan näistä jo ja sun muut Blu-ray vipstaakkelit julkaistu. No, kuten sanottu, mä en käy kaikkea. Tää mä käynyt. Tää on jotain, joku, en mä tiedä. Nee, eh, eh. Ruusun nimi, Sean Connery. Tää on huippuleffa. Tota noin, niin löytyy Blu-ray. Uh, jos ei ole nähnyt, niin suosittelen kyllä lämpimästi, jos haluaa nähdä vähän eri, erilaista Sean Connery-filmiä. tässä on huippuleffa Carpenterin vähän vähemmän tunnettu Starman, missä on tota noin niin... Kekästäs, Jeff Britkesi oli tässä, juu, näyttelee Starmania. Ei ole mikään kauhufilmi. Eikä hyvin tyypillinen, niinku epätyypillinen carpenter filmi, mutta niinku ihan, ihan katsottava. Joo, jos sä ei ole nähnyt, niin, niin niin, ja Carpenteri kolahtaa, niin siinä on ehdottomasti, niin kuin, filmi, joka kannattaa tsiigaa. Kuten myös They Tää on varmaan ollut aikaisemmin jossain videoissa, mutta niinku, ei vittu, tää on mun mielestä yksi Carpenterin kyllä niinku parhaimpia. Ja tosi aliarvostettu filmi, ja tää on niin kuin, entistä ajankohtaisempi vaan niin kuin nykypäivänä, kun se oli 80-luvulla. Että harvoin on tämmöistä konsumerismia arvostelevaa skiensefiktion toimintaa, ainakaan kasarilla, kasarilla nähty kauheasti. Ja siis niin kuin huippu, tosi hyvä, tosi hyvä, tosi hyvä. Kaikki niin kuin, no ei toi nyt varmaan tuu uutisena kenellekään. Hypätään nämä myyntikasetit. Siinä on Natural Bone Killers ja, ja, syvää ei, ei nyt kiinnosta. Eh. Eh. Forget about it. Sitten, mitäs täällä oli? Tää oli se herkku, minkä takia oikeastaan mä tähän pakettiin kiinnitin huomioon. Eli sempekin pahin loistava, loistava kuva. Tuokaa minulle Arl Fredo Garcian pää. Bring me the head of Alfredo Garcia. Tämä on niin kuin, siis todella nihilistinen pätkä. Ja kyllä mie mielestäni kuuluu niinku ihan pekkinpahin filmografian kärkikastiin heti Wild Bunchin jälkeen. Joo tosi hyvä. War vetää niin, kuin, niin coolin roolisuorituksen. Että jos ei tätä on nähnyt niin kipin kapin videovuokraamoon. Tai et sä sitä sieltä löydä todennäköisesti vaan niinku jostain hommaat se nyt aika vittu näkkiä sitten vaan. Joo, no, no niin, hän oli puhe tässä on tää niinku, tosi inferior jatkoosa, toane, äh, miksi mä en unohdi, siis, siis niin kuin Kronenberg-leffalla. Joo, pojasta ei todellakaan polvi parane tässä tapauksessa. Ja kauhun yö kakkonen, no joo, sarjassa taas niin kuin turhat jatkoosat ja siis niin kuin pirusti leikattu, kuten myös tämä kärpäinen kaksi. Niin kuin Suomessa videolla tai ainakin ne oleellisemmat kohtaukset kärpäs kakkosesta puuttunut, eli naaman sulaminen ja pään murskautuminen hissin alla. Ja hei, sitten on kasari tota, no, niin Kasarikauhua, Kasarikauhuri, tupla feature, don't answer the phone. Tämä on niin kuin, mud, tämmönen yksi guilty pleasure filmeistä. Tämä on niin äh, läski-inhottava äijä kuristelee alastomia naisia, niin kuin, siis niinku. Äh, joo, niinku. Tämähän oli videonästi. Oli kans tota noin, niin englannissa aikanaan. Ja kyllähän siinä on vähän semmoinen todella, todella nuhjuinen tunnelma, että niinku tätä ei kannata sivuttaa. Sikäli mikäli sinua kiinnostaa nuhjuiset psykopaattielokuvat. Vauhde. Stephen Kingin Hopealuoti. Tässä on taas tämmöitä sarjaa kasarileffoja, mitä mä en ole koskaan nähnyt tai ainakaan muistan nähneeni. Joo. Tämä haluaa heti, heti kyllä niinku katsoa. Everett McGill näyttää olevan siinä. Joo, heittäkää kommenttia, jos, jos niin kun tykkäätte tästä. Tai siis suositteletteko te tätä. Ja siinähän on tämä kuuluisa rautaristi tai tämä kannon logo, mikä on aina laaduntaa. Mutta tämä ei taida olla kyllä kannon groupin omaa tuotantoa. Ei varmaankaan. Joo. No mutta siinä oli nyt nämä, nämä tota noin, niin oleelliset tästä, näistä paketeista. Eli highlightsit oli kyllä ehdottomasti nämä. Kärpänen ja Driveri ja sitten Alfredo Garcia siellä jossain se täällä kuikuilee. Joo. Mutta niin kun aika kuluu, mennään eteenpäin tähän kasaan, mikä oli mulla kesken vielä. No siinähän nyt on tietysti Stallone hienossa pape, pahviboksissa. Eh, not. Mutta niin kun, joo, tähän justiin jossain aikaisemmassa videossa oli kultakantisena VTC-videon julkaisuna. tai siis samastahan materia- sisällöstä on kyllä kyse, eikä siitä nyt sen enempää, että kai jokukin, joku tämänkin haluaa hyllyynsä. näköjään minä ainakin. Mutta sitten tulee tuplakamaa. Todellakin Atlantis Interceptors, niin kuin aivan mahtava elokuva. Ja tää on niin kuin on löytyy jo aikaisemmin hyllystä, ja tämä on mun yksi niin kun, siis suosikki fix-kaseteista. Ja siis niin kun, lähinnä sen takia, että niin kun, tätä ei ole vissiin DVDllä kunnollista versiota vieläkään. Ei ole, olisin varmaan kuullut siitä. Tämä on niin kun, erittäin verkkaisesti eteen mennävä, hyvä toimintakalkkuna leffa. Tässä on paljon kuole kuolemattomia noita one-lanereita, semmoisia, jotka on tosi outoja. Ja tota noin, niin siinä on Christopher Connelly vetää tosi hyvän roolin ja Tony King vetää Washingtonina tai siis Muhammedina vetää vielä vielä kovemman suorituksen. Ja, ja sitten pitää vielä erikoisesti mainita tämä takakansi teksti, joka on mun mielestä niin kuin yksi fiks historian niin kuin parhaimpia. Ja sen minä luen teille nyt tässä ääneen. Elikäs, elikäs. Atlantiksen kostajat, Atlantis Interceptors. Miami, Florida 1994. Juuri kun ollaan nostamassa va vaurioitunutta ydinsukellusvenettä, tapahtuu uskomattomia kaksoispiste. Vuotava radioaktiivisuus saa Atlantiksen nousemaan merestä. Jumalauta, siis niin kun, toi on kyllä niin kannente kirjoittajalta kyllä niin aika monen understatement, että jos mä lukisin lehdestä, että näin on tapahtunut, niin kyllä mäkin sanoisin, että okei, okay, tämä on aika uskomatonta. Ja, todella uskomatonta. Mutta tarina jatkuu vielä. Nosturi-aluksella olevat tutkijat pelastetaan kahden Vietnam-veteraanin ansiosta, kun he palaavat maihin selviä kammottava todellisuus. Hirmumyrskyn lailla on Atlantis kostanut heräämisensä. Crystal Skull terrorisoi kansalaisia murhaten, raiskaten ja hävittäen. He etsivät naispuolista tutkijaa, joka selviytyy katastrofista ja joka on onnistunut tulkitsemaan erääseen Atlantiksen kulttikiveen hakatun tekstin. Ja he löytävät hänet uskomattomalla rohkeudella molemmat Vietnam-veteraanit. Tämä on ilmeisesti ollut kannantekijälle tosi kova juttu, että nämä on Vietnam-veteraaneja, koska se mainitaan kahdesti. Vietnam-veteraanit tunkeutuvat Atlantiksen luolasysteemiin pelastaakseen tutkijan ja hänen myötään koko ihmiskunnan. Näin niin kuin vaatimattomastikin. Aivan mahtava. Siis niin tämä vielä niin kuin, hämmästyttää, että miksei Atlantis Interceptorista, miksei, miksei siitä ole vielä niin kuin, semmoista kunnollista niin kuin, niin kuin teräväpiirtoversioon, että miksi meidän pitää tyytyä niin kuin, VHS. Siis en mä valita, että niin kuin, VHS on niin mitään vikaa, mutta niin kun, kun esimerkiksi joku Bronx Warriors ja The New Barbarians ja... ja After the fall of New York ja Cannibal Holocaust ja sun muut rukkero-deodaaton filmit on monesti jo julkaistu DVD-llä ja osa niistä blu niin Minkä takia The Atlantis Interceptors? Minkä takia se ei ole julkaistu? Mä pystyn keksiä siihen vaan niin kun muutaman syyn, että siis joko A, ei löydy kunnollista masteria, mistä tehdä digitaalinen teräväpiirto, niin printti tai sitten niin kun ei löydy, että kellä ne oikeudet on missä ne oikeudet on. Tai sitten se nämä kummatkin vaihtoehdot. Pitäisin todennäköisenä tätä vaihtoehtoa C. Se on sääli, mutta ehkäpä jonain päivänä The Atlantis Interceptors nousee Atlantiksen lailla jostain uno, unohduksen merestä. Oho, joo, aika on mennytkin jo aika paljon, joten no, jätetään toi kasa taas sitten seuraavan kertaan. Eli nyt mä alan digitoimaan näistä oleellisimpia ja, ja, ja voi vittu, sit mä seuraavaksi käyn nää läpi ja sitten käyn niin ton massiivisen kasan sitten pikkuhiljaa tässä läpitte. Eli stay tuned, pysykää kanavalla. Moro!